Jere, melkoinen vuosi takana. Sinä jos joku on todistanut, että rohkeus ja usko oma itseensä, niin se kantaa ja se kantaa hyvin. Miten sä kannustaisit muita ylittämään itsesi ja tekemään sitä, mihin itse uskot? No mun mielestä oikeastaan koko hommahan perustuu siihen. Tää on vaikea, siis mulla on tämmönen kaveri tässä vieressä, mä rupean tässä jotain oppeja antaa. Mutta mä oon sitä mieltä, että ottaa ensimmäisen askeleen ja lähtee sille polulle, mikä jopa pelottaa. Ja silloin kun sä kohtaat sen pelon, niin sä et kohta enää pelkääkään tietotapaa mitään, vaan sä haluut vaan niin kuin lisää ja lisää. Et mun oppi on vaan, että rohkeasti kokeilemaan asioita. Jos sulla on vahva intuutio, vahva fiilis jostain jutusta, niin usko siihen juttuun. Tee töitä se eteen, se ei pelkää uskonvoimalla tuu, mutta sun pitää tehdä töitä se eteen ja mennä sitä kohti. Ja mitä sä ajattelet sun pään sisällä, se on pelottava vahva. Entäs Kaija, onko ajatuksia? Mä oon sitä mieltä, että rohkeita esikuvia tarvitaan. Ja mun mielestä suurin rohkeus on katsoa itseään silmästä silmään ja mennä kohti totuutta. Ja siitä lähtee se rohkeus niin kun toteuttaa omia unelmia. Tässä on mahtavaa. Pakko sanoa sen verran, että huomasin, että on vähän runollisuutta ja sit on jotain. Hei, kiitos paljon teille. Ihana itsenäisyyspäivä. Nauttikaa.